30 V tienaa vitusti käpyjä kautta vuosi vitusti faneja saa todistetusti mammalta niin vitusti pilua ei pyllyn reikää muumilaakso täynnä merköjä ja ties mitä pelottavia otuksia, eikä ees luki he ovia yöks. Aika vitun alfa polttaa piippua sisällä ja päässä hieno hattu, omistaa koko laakson ainoan ampuma-aseen tuntee kummituksen drontti Edward vetää talaa sut paskaks jos vittuilet kirjoittaa vitusti diipimpiä muistelmia kun 99,8% lautailijoista. Syö neulasia nälkäänsä pitää mamman nyrkin ja hellan välissä mamma tekee kaikki kotityöt omistaa kerrostalon ei käytä vaatteita koska itsevarmuus 200% muumimamma aina panovalmiina pilkku koska perse paljaana laakson naiset jatkuvasti alasti muumipapan kerrostalossa. Elätä suurperhettä käymättä töissä rankka lapsuus lastenkodissa, pakeni sankari, pelasti jo nuorena naisia meröiltä seilannut ympäri maailmaa pannut enemmän kuin kukaan muu muumilaaksossa eikä ole edes munaa. Velho joka ratsastaa panterilla on hänen hyvä ystävänsä on kuuluisan keksijän, joka keksi laakson ensimmäisen lentävän aluksen. Hyvä ystävä omistaa vitun rikkaan tädin kuuluisa ja palkittu taidemaalari ja valokuvaa ja rakentaa pyöreän kerrostalon jokaisessa pyöreän talon huoneessa nurkat. Kasvattanut muumipeikosta myös alfan, 9-vuotiaana joka päivä pilua niiskuneidiltä oikeasti poika on homo, mutta ole niin alfa ettet anna vittua demari viljonkka tulee ulisemaan älä anna vittujakaan. Tarjoile MSS Siip Herpi mamman marjamehua päälle selättää 2 ihmissyöjätikeriä ilman aseita pelastaa vielä armollisesti toisen lopulta ottaa ne palvelijoiksi. Elättää nipsun kaltaisia vapaaherroja talossaan koska rahaa vaan vittu riittää rahaa niin vitusti että edes ametistit ei kiinnosta pelasta perheesi maailman lopulta dokaa vain parasta palmuviiniä miehitä majakkasaari. Majakan vartijana Alpha as fuck ei pelkää merköjä lukitaan eläintarhaan juo jääkaapista limpparia ja ota rennosti. Kunnosta laiva purjehdi koskaan merelle eksymättä ilman kompanssia ja merikarttoja The First Contact avaruusolioiden kanssa järjestä joka viikon loppu vitullisia juhlia kautta pitoja kautta bakkanaaleja kautta orgioita pihallasi kirjoita. Ohjaa ja näyttele Peri Kartano anna se kummituskaverillesi ja tämän panolle vain koska olet ihan vitun reilu jätkä. Kuu meinaa pudota ja tuhota maailman pidä vitulliset juhlat omassa pihassa äläkä anna vittuakaan Jenni täti tarjoaa rahallista omaisuuttaan pappa lahjoittaa sen niiskulle ja hemulille keksi naiselle täydellisen syntymäpäivälahjan koko vitun laakso on nimetty mukaasi ympäri maailmaa tulee taiteilijoita muumilaaksoon paiskaa paletti piirtokankaaseen vie näytille ja voita koko paska koska niin vitun alfa. Muumipapan talolla ilotulitus ja kekkereitä milloin vittu huvittaa cops can't do sit. Pyrstätähti putoamaisillaan muut laaksolaiset lähtevät vittuun pappa jää talonsa eikä anna pientä vittuakaan mamma saa tehdä täytekakkua hirviö hyökkäämässä älä anna vittuakaan ole helvetin innoissasi. Ole itsevaltiaan kunniavieras tämän 100-vuotis syntymäpäiväjuhlilla ole nerokkaan keksijäpersoonan paras ystävä matkusta maailmanhistorian ensimmäisessä amfibissa siedä nipsun juoppoa vapaaherra isää. Joka asuu tynnyrissä saavu kotiin muumimamma ei tiedä että edes saapumassa kotiin, valmista juuri tehtyä ruokaa, laika pappa inspiroi jopa laudan logo. Kaikki kylässä käyvät tuntemattomat henkilöt ovat heti kateellisia, elätä heitä monta viikkoja, N0LL4 paskaa annettu papalta, kysy jotain, saa välitön vastaus, kaikesta mahdollisista aiheista kirja. Ole aivan helvetin ystävällinen. Pidä kulta kimpaletta paperipainona. Kulta vitun kimpaletta. Paperipainona. Koko muumilaakso etsimässä aarretta. Ole niin boss että puhu kertojan kanssa. Jättikurpitsasi varastetaan menee paskaksi älä anna vittuakaan ja syö se tiedä että joku on tulossa ovesta ennen kuin se edes avataan. Mörkö tulossa uhkailemaan vieraita hae kellarista haulikko ja mene pelaamaan friendien kanssa pokeria,
Heilättele kerrostalossasi villieläimiä viidakon keskellä, valtio tulee ulisemaan, älä anna vittuakaan. Maailman lopun tulva, lapset teillä tiettymättömillä ei anna vittuakaan, vaan kalastaa nipsun kanssa, löydä kultaa, anna mamman tehdä kullalla mitä lystää, sirotellaan pienimmät kimpaleet kukkapenkkiin, ok vastaanottaa vittuilua leivontataidoistaan pikkutytöltä, leipoo parhaan luumupiirakan koskaan, korjaa samalla parhaan kaverinsa suhteen. Tämän siskoon. Tuoli menee särki, yksi tuoli asunnostasi, jokainen talous koko Himskatin laaksosta tuo sinulle tuoleja, pakota poika korjaamaan särkynyt tuoli, alpha kuin elämänvoiman lähde, syödessä ruoka ei vähene lautaselta. Muumilaaksoon tulee viidakko, ota villieläimiä kotiisi, piilottele niitä eläintarhan homoilta, älä anna vittuakaan näiden väitteistä, ja poliisimestarikin tulee puolellesi, koska niin vitun alfa polta viidakko, vie eläimet takaisin. Takaisin tarhaan, sinua luullaan virtahevoksi, ole ok asian kanssa ja mene jääkaapille haistattaa vitut faraolle, joka yrittää pokaa mammaa, nuku koko talvi neulasten voimalla. Ole flunssassa, pelasta koko muumilaakso tyrmääjäsieniltä, älä tavoitteele kunniaa, koska et synnynnäisenä alfana sellaista tarvitse, pasko pyramidi egyptiläiset luulevat jumalaksi, on ystävällinen ja vieraanvarainen vanhalle noidalle, joka vain vittuilee ja häiritsee perhettä, hemuli lainaa lapion ja pasko. Sen älä vaadi lapiota takaisin tai siitä korvauksia. Ole Egyptissä, mene morjenstamaan Kleopatraa tylysti jonon ohi servasi hömelön kanssa rehtoriaan koulussa, alfa jo pikkumuumina pyrstötähti tulossa viimeisenä luolaan, muut kuumottelee ettei amme kestä, harmittele ettei pitkiä sunnuntaikylpyjä. Kutsutaan muumipapaksi, vaikkei edes lapsen lapsia, alpha as fuck pappa vihaisena kuvassa pelästy oikeasti, filosofi piisamirottailija tulee ulisemaan ovelle, että muumipappa on tuhonnut sillalla rottailijan sossurahoilla kustannetun kämpän sen sijaan, että ajaisi mokoman yhteiskunnan elätin vittuun. Pappa pyytää hänet omaan taloonsa. Vieras heittelee ruokaa pitkin pöytää ja vittuilee naapureille. Mutta pappa on asian kanssa, ok filosofi selittää avaruusnoesta ja muista foliohattujutuista pötyä, jossain palaa, sanoo pappa, järjen ääni. Nuuska alaviiva muikkunen voisi tienata vitusti rahaa kertomalla löytäneensä kuuman lähteen, ei uskalla omin lupinensa, vaan kertoo vain muumi papalle, muumi Laakson kummisedälle, pappa hoitaa lähteessä kipeää nilkkaansa. Eikä myöskään yritä lyödä rahoiksi. Näe kummitus, älä anna vittuakaan, pyydä kummitus uudelleen kylään, järjestä kummituskemut ja pyydä ystäväsi paikalle.